Et sano muuta. Hyvät kuuntelijat, kerron tässä teille tarinoita siitä Suomesta, joka on jo mennyt menoja. Nämä kertomukset ovat myös osa henkilöhistoriaani, mutta samalla ne avaavat kurkistuskulman tapahtumiin, jotka ovat sukupolvikokemuksia sadoille tuhansille suomalaisille. Sitä Suomea on ryhdytty sittemmin nimittämään yhtenäiskulttuurin Suomeksi. Tutkijoiden mukaan se päättyi 1990-lukuun. Pari tarinaa on 2000-luvulta. Otin ne mukaan, koska ne ovat liittyneet unohtumattomina vaimoni ja minun elämään. Noina yhtenäiskulttuurin vuosikymmeninä ensin radiosta, sitten televisiosta, tulivat ne leirinuotiot, joiden ääreen suomalaiset kokoontuivat samalla kellonlyömällä kautta maan. Yleisradion radiotoiminta alkoi vuonna 1926, ja joku kuuntelija lunasti 1 000 000 radioluvan 1955. Virallisia televisiolupia oli muuten silloin 15. Kun tultiin 1970-luvulle, niin Ylen TV-uutisia katseli yhtä aikaa 2,6 miljoonaa kansalaista. Se oli silloin koko aikuisikäinen väestö. Sen suuruusluokan julkisuus synnytti kohdallani tunnettuuden, jota ei oltu koettu aikaisemmin. Radiolla oli samanlainen kansaa kokoava vaikutus ennen television vyörymistä valtakuntaan. Minä kuulun niihin kuuntelija- ja katselijasukupolviin, jotka ovat kokeneet siirtymän radiosta näköradioon. Sellaiseksi nimitettiin uutta perheenjäsentä ennen kuin siitä tuli televisio. Radio imaisi minut aikanaan mukaansa. Minä olin vastaanottimen vanki, niin sanottu radiofriikki. Elettelin haaveita pääsystä joskus radiokuuluttajaksi. Näin ensi kerran näköradion television Stockmannin näyteikkunassa teinipäivillä Helsingissä vuonna 1956. En silloin tiennyt katsovani omaa tulevaisuuttani. 1950-luku oli radio-ohjelmien viimeinen koko kansaa yhtä aikaa vastaanottimien ääreen koonnut vuosikymmen. Tämän päivän 10 kotimaisiksi kanaviksi pirstoutunut radiotodellisuus ei pysty enää luomaan sellaista 1950-luvun kaltaista samanaikaista kansallista tunnepohjaisuutta. Silloin syntyi sukupolvikokemuksia. Minun lapsuuden kotini olohuoneessa oli 8-putkinen Telefunken radio. Se avasi kuunteluportin kotimaiseen ja kansainväliseen ohjelmamaailmaan. Asteikolla näkyi mielikuvasta kiehtovia radioasemien nimiä. Berliini, Hilversum, Muutala, Lontoo, Pariisi. Radio antoi meille myös uudet perheenjäsenet, radiokuuluttajat. He toivottivat meille hyvää huomenta varhain aamulla, kertoivat ohjelmista pitkin päivää ja saattelivat meidät nukkumaan hyvän yön toivotuksin. Sitten kuunneltiin maamme laulu. Se Telefunken vei minut musiikkimieltymysteni pariin. Sunnuntait eivät olisi silloin sujuneet ilman BBC:n kello 5 tanssihetkeä täynnä svengaavaa swingiä. Radio Luxemburgia kuuntelemalla sait taas korvatuntuman siihen, millaisia iskelmä Eurooppa silloin soitti. Ja öisin haarukoitiin eetteriaalloilta American Voice, The Voice of American, ja päästiin nauttimaan Big Band-jatsista. Ilman noita radion tarjoamia kansainvälisiä kuuntelumahdollisuuksia olisimme varmaankin jääneet vuosiksi käymään lauantain toivottujen viimeisen 4. tunnin iskelmämusiikkiopistoa. Radion kautta ryhdyimme myös kerran viikossa elämään yhteisen kansallisen radioperheen, Suomisen perheen vaiheita. Sen jäsenistä tuli tutumpia kuin omista naapureistamme. Nuorten ohjelma, se ainoa, oli silloin nimeltään Hilapata. Sitä hämmensivät radion myöhemmät äänikuuluisuudet Paavo Noponen ja Sauvo Saukki Puhtila. Suomalaiset avasivat radiot sunnuntaisin kello 9.05. Silloin Niilo Tarvajärvi toivotti meidät tervetulleiksi aamukahville. Yli 1 miljoona radion kuuntelijaa noudatti Tarvan kahvikutsua.
Ja lauantaisin viikon päätteeksi menimme radion seurassa viihtymään lauantai-saunaan Helsingin kauppakorkeakoululle. Löylymestarina kukapas muu kuin Niilo Tarvajärvi. Hänestä sukeutui ensimmäinen kansallisen radioviihteemme tähtitoimittaja, koko kansan Tarva. Radion lauantain toivotut oli nuoruuteni merkittävin musiikkiohjelma. Se aloitettiin vuonna 1935. Yleisradion silloinen johto määritteli ohjelman sisältöperiaatteet. Sen piti kappalevalinnoillaan opastaa, valistaa ja sivistää suomalaisia. Vuoden kuluttua aloittamisesta kuuntelijoilta kysyttiin, mitä mieltä he olivat ohjelman musiikista. Ja kansa vastasi. Pois kaikki sinfoniat, oopperat ja muut naisten kimityslaulut ja tilalle hanurin soittoa ja sitä Malmsteenia. Niinpä sitten saimme toivottujen viimeiselle neljännestunnille muutaman iskelmän. Suomi-Ruotsi yleisurheilumaaottelut Olympiastadionilla olivat isänmaallisten tunteiden suurta juhlaa. Niitä selostivat ne alkuperäiset sinivalkoiset äänet Pekka Tiilikainen ja Paavo Noponen. Pekan sanailu sisälsi unohtumattomia kielikuvia ja Paavo tykitti pikamatkoilla sanaryöppyjään ehtien mukaan juoksijoiden joka askeleeseen. Olohuoneessa radioiden ääressä huusimme suoraa huutoa, kun Paavo selosti, kuinka voitto Helsteen tulee, kun tykin kuulee rihloilla ulos viimeisestä kaarteesta ja ohittaa pitkin lentävin askelin ruotsalaisjuoksijan ja sinne töi maaotteluvoiton. Maanantai-iltaisin vallitsi kodeissa kautta Suomen keskittyneen jännittynyt hiljaisuus. Radioteatteri esitti silloin viikon kuunnelman, vaikkapa Johannes Linnankosken draaman Taistelu Heikkilän talosta. Meillä kaikilla oli aitiopaikat Suomen suurimmassa teatterissa. Nämä muutamat poiminnat radion 1950-luvun ohjelmista olivat esimerkkiä kansakuntaa yhdistäneistä tunne- ja sukupolvikokemuksista. Ne olivat silloin keskeisesti mukana myös minun elämässäni. Sitten 1960-luvun alussa onni potkaisi minua suurella saappaalla, ja silloin kuvaruudussa nähdyt Suomen television tunnusjoutsenet ottivat myös minut mukaan lennolle kohti uuden median tulevaisuutta. Hyvät kuuntelijat, tervetuloa mukaan tarinoiden taipaleelle. Voi olla ihan hyvinkin voi olla, mutta